Sanoit virhe vaan tapahtunut. Mulla se menee, sulla se ei mene. Yksinkertaisesti. Mm. Hey, let's go. Missä sä oot? Sun takana. Tää on siinä. Se Nyt klassinen. mä oon FPS. Missä sä oot? Takana. Sä oot ruskea mies. Onks mäkin ruskea? Hetkinen, onks mä nainen? Olet. Näin. Sieltä nyt ihmeerit EA tulee. Heti haluaa- yksi kuolee. Ehkä EA haluaa vihjailla jotain. Niin. Mikäs tämä on? No, en tiedä. Ui, tää oli... Oho, tää olikin rakettipuusti. Vain lähi yhtäkkiä lentoon. Mä pelaan FPS:n. Niin mäkin. Kakkosveivi. Ilman veivi. No kato, ei ne edes osu meihin. Tää on vähän liian helppo. Tää on vähän. No mun tarvinnut seisoo kun paikoilla ja ampuu melkein. Aina unohtaa, että tässä pelissä ei tarvii lataa. Mm. Vihdoinkin peli, missä ei tarvitse lataa. Ei tarvitse kun ampuu vaan. Wave 3 jo ja... Joo, tää on kyllä vähän liian helppo. Kun on nyt jo 3. wave. Hei, mitä mennä tonne vai? Itse asiassa meidän pitää vaan tuhota toi. Ja se ei tuhonnut Oho. ihan tosta vaan. No joo, toi on vähän kovempi pala. Muista siinä L1 on sellainen juttu, mitä sä voit ampua sinne. Mm. Tonne ei tarvitse kuitenkaan paljon osua suhun, niin sä oot jo telassa. Mm. Tää on vähän liian helppo kahdesta. Mennään nyt. Mm. Ne meni. Niin meni. Siis mun pitäis mennä tonne missä on toi body. Vai? Mennään sinne. Oho. Niin me vaan. Me vaan. Niin, ja sä kyllä pystyt ne hautat itsekin. Ne on niin tyhmiä, niin... Ei pärjää kenellekään. Niin, tässä on vaan tällaiset siinä. Defend the bot heille, jotka eivät osu mihinkään. Ei vitsi, on kyllä ihan niin... Ihan luodin riistaa. Tää on vähän liian helppo tälleen kahdesta. Mm. Tää on ihan hyvä. Graafisesti kyllä on ihan näyttävä. Niin jo. Mihin tän sitten heittää, jos tää niinku alkais pelaamaan?
sit kun serverit suljetaan. Ja. Niin et sit kun serverit suljetaan, niin mitäköhän sitten? Mihin tän pelin heittää sitten? Niin. Mihin tän voi niinku laittaa mukaan? Se pitää laittaa mihin? Niin siis mihin... Mitä tällä pelillä tekee enää sitten, kun serverit on suljettu? Se on hyvä kun lähtee lentoon. Niin. Mitä sä teet pelillä, missä on serverit suljettu? Niin. No poistaa. Mä en tajua, miten tää toimii näin hyvin. Sä et, siis sun hahmokaa ei niinku tee mitään ihme bugijuttuja niinku yleensä. Tää on kyllä ihme. Mitä ihme? Kuinka lähti lentoon? We're securing the escape pod. Tuo tulee tästä tommonen. Niin tulee. Ja sit noita tyhmyreitä. Joo, nyt vähän aikaa kestää. No ei se mitään, ei tää kyllä mitään hankaluuksia aiheuta. Ei sitä tiedä. Hei! Yksi oli ihan tässä vieressä. Ehti vielä ton body reclaim. Täällä on sitten eläimiä sit kun pääsee oikeeseen versioon. Oikein siinä. Joo, ikävä kyllä. Oli kyllä vähän liian Tää on helppo. vaan Joo, tää on vähän näytekappale. 15 veivi. Toivottavasti ei oo noin helppo Niin, kuitenkaan. En mä usko, että kun... Jos noitakin on 2, niin pystyis teilaa sitten ihan helposti. Jaha, mitäs sitten? Niin, mitäs sitten?